No moi, Anna täällä, sun artistiäänikootsi ja musaope. Akin Kanalang on kappale, johon tutustun tänään. Ja tämä Moriset Amonin esitys on tähän mennessä ehdotetuista kappaleista eniten ääniä saanut. Tällä kanavalla ainakin. Ja mä uskon, että sille on syynsä. Morissette on taipuisa vokaalisti, jonka monipuolisuus ja tarinan kerronta teki muhun vaikutuksen ja tempaisi mut mukaansa jo ensikuuntelulla puoli vuotta sitten. Tänäänkin on muuten uuden ensikerran vuoro. Kuuntelen nimittäin ensimmäistä kertaa filippiiniläisen kappaleen. I'm so excited already. Wish 1075. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay mahalaga. Ako sa'yo'y kaibigan lamang. Paano nga ba't di ko at ako pa ba'y iibigin pa? Ang dinadasal, nakikiusap na lang aking... Okay. Whew. She got me from the very first note, didn't she? Huh. Okay. Mori rakentaa hienosti dynaamista jännitettä aloittaen päääänivoittoisesti, kuitenkin leikitellen erilaisilla tekniikoilla. Tästä hän kasvattaa energiaa, etenkin britkestä eteenpäin, lisäämällä äänihuulikontaktia ja rintaääntä. Ja tämä pohjustaa kivasti kertsiä kohti. Kuunnellaan lisää. Kikiusap na lang, akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinadasal sa araw-araw. First Mori squeak. Akin ka na lang, at maghihintay hanggang akin ka na. Oh, that's so gentle. At sa panaginip lamang, nahahangkat, nayayakap ka. At ako pa ba'y iibigin pa? Yes, more power. Makikiusap na lang, akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinadasal Support, activate there. araw-araw, akin ka na lang, akin ka na lang. At maghihintay hanggang akin ka na. Modulation, of course. What?
Okay, that control, that stamina. Hanggang akin ka na That's a long ass note there. You guys promised me whistle tones, and boy, Mori delivers. At ako pa ba'y ibigin pa? Ang dinadasal, makikiusap na lang, akin ka na lang. Yeah. Akin ka na lang. Ang dinadasal sa araw-araw. At maghihintay hanggang akin ka na. Going back to the breathy head voice. Wish exclusive on Wish 1075. Okay. Whistle tones. Why not? Why not? What a strong ballad. Love her clear and crisp sound and the way she gives her all and engages with her whole being, be it gentle, vulnerable timbre or a bigger belt. Bear in mind, she is sitting down during all of this. Ehkä seisaaltaan Mori ei olisi tuntenut tarvetta nostaa ajoittain leukaa noin paljon. Hän etsi varmaan sitä kautta tukea kroppaa välillä. Excellent work with the live mix, by the way. Those echos supported her agenda very well, especially those sky-high whistle tones really benefit when some effects such as echo are added. Ja tasoista sen verran, että ihan tuossa alussa Morin laulaessa hiljempaa taustanauha jyräsi ehkä vähän hänen päälleen. Olisin halunnut kuulla Morin vielä enemmän siinä miksin päällä, vaivattomasti leijumassa. Mori eläytyy ja kertoo tarinaa roiskimatta juoksutuksia tai muita teknillisiä hienouksia holtittomasti sinne tänne. Jokainen juoksutus, sävynvaihto, vocal cry ja pienempi melisma olivat perustelluilla paikoillaan. Sukelletaan sit syvemmin ja analyyttisemmin pariin kohtaan. I find this fast switch from chest to head really fascinating. Mori aloittaa hall, joka mun korvaan viittaisi, että lähdetään pääneen. Mut siellä välähtääkin puherekkari. Ja sit siitä siirrytään salaman nopeasti todella rentoon i-voittoiseen päääänisijoitukseen. Ja siitä palataankin kivasti takaisin
asetuksen, jossa on enemmän äänihuulikontaktia. Tuo muuten tarjoaa kivan pikku hengähdystauon noiden stydimpien rintarekkarinuottien jälkeen. Siis tuo hii kohta. That's like vocal rest. At maghihintay hanggang akin ka na. Also that okay, let's rewind. Okay. Let's take a moment to appreciate that na note over there. Beautiful twang, beautiful nasality, jonka jälkeen ollaan taas hellemmissä päääänisfääreissä. Tässä ihan lopussa on myös oiva esimerkki siitä, kuinka Mori laulaa fraasit huolella loppuun asti, nautiskellen tunnelmasta, tulkiten äärimmäisen hienotunteisesti. Musta tuntuu, että hän ei koskaan lopeta fraasia samalla lailla kuin edellistä. Aivan. Todella tyylikästä, perusteltua juoksutusta ja fraasin lopun koristelua on siellä havaittavissa. Ihana. Kelataan sitten tänne. Mietin, että skippasinko mä tässä välissä jotain tärkeää, mutta live on live, eiks vaan? Täällä jatkuu hieno belt-työskentely, mutta se mitä haluan näyttää ja mihin haluan keskittyä on tämä huilunuotteihin siirtyminen. Did you catch that? Näetkö, kuinka kädet irtoavat keskivartalosta ja morinoja aivan aavistuksen? Tosi vähän taaksepäin. Siellä tsekataan muuten tukea. Täällä kohtaa saadaan myös ihastella lähikuvana Morin aukinaista leukaa, joka on todella todella tärkeää noissa sfääreissä. That's gorgeous. I can't. Then we just have to go back to this part over here. I need that again. Morin mix-beltit ovat niin tasapainoisia, kuuluvia ja koskettavia, mutta ei huudon puolella laisinkaan. Oh, Jesus Christ. Täällä tunnelma tiivistyy ja Mori värittää enemmän esimerkiksi vocal crylla ja growlilla. That's growl. Myös modulaatio tuo mukanaan lisää energiaa ja hyvänlaista jännitettä tähän sovitukseen. Täällä miksissä on upea tunnelataus Morin äänen värissä. Ja tuosta äänen sijoituksesta ja nasaaliudesta tulee hieman mieleen itse asiassa Celine Dion. And it's not a bad thing at all. This song would be perfect in a movie, I think. Or in a Disney movie, do you agree? Musikaalityyppinen dynamiikan rakennus alussa potki valtavan hyvin ja sen jälkeen tulevat jännitteiden kasaamiset ja purkamiset toimivat loistavasti lyriikan kanssa. Ja lyriikasta puheen ollen, the way she delivers
The story. She truly makes me feel this song like she moved me from the very first note. I bet you saw it. Nyt todellakin ymmärrän, miksi tämä biisi on ollut niin suositeltu. Kiitos kaikista kaikille tätä biisiä ehdottaneille. Mitä mieltä sä oot tästä Morin vedosta ja mun reaktiosta siihen? Tule tuonne kommenttikenttään jakamaan ajatuksiasi ja ehdota toki mulle jotain uutta kuunneltavaa myös. Muista antaa tälle videolle tykkäys. Muista tilata mun kanava ja muista klikata sitä kelloikonia niin, että myös mun seuraavan videon ensi-illasta ja sen ensi-ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!